Moikka! Tervetuloa Anna Fillari Projektit YouTube-kanavalle. Nimi on Anna. Ammatiltani mä oon liikunnanohjaaja ja ammattivalmentaja ja niitä töitä tehnyt. Ja mä ajattelin tällä tämmöisellä höpöttelyvideolla kertoa, että mistä mä oon innostunut tähän pyöräilyyn. Ja sitten mitä muuta mä niin kun näillä mun pyöräfillariprojekteilla niin kun aion tehdä, niin niistä mä ajattelin vähän kertoa ja siitä mitä mä oon ajatellut tänä vuonna kesällä tai kun lämpimämmät säät saapuvat, niin mitä tehdä, mitä kaikkea olisi tulossa tälle kanavalle. Ja sitten niitä vähän kertoa niistä ja ehkä vinkkejä ja aloittamiseen ja näin. Mutta se, mistä mä niin kuin innostuin, niin on siinä, että kun pyöräily on tavallaan ollut aina niin kuin se arkiliikuntamuoto sille paikasta A paikkaan B treeneihin ja niin edelleen. Eli kun on Vaasasta kotoisin, niin se bussi tulee 40 minuutin, 45 minuutin välein, niin joskus pyörällä vaan on yksinkertaisesti nopeampi liikkua. Silloin kun on asunut Vaasassa ja nuorempana varsinkin. Ei ollut skootteria eikä semmoisia. Sellaisia ei tullut, niin sitten liikuttiin pyörällä. Ja sitten se pyöräily ehkä oli niinku tauolla ja mä niinku enemmän treenailin sitten jalkapalloa, salibändiä, muita pelejä, mutta sitten niinku se, mikä niinku ehkä viimeisimpänä ollut, niin sitten ollut painonnosto ja sitten sitä tehtiin niinku aika lailla kovaa ja täysillä. Siihen käytettiin paljon aikaa. Mutta sitten tämän niinku painonnostoharrastuksen uran jälkeen niin tommonen retkipyöräily löysi minut. Ja se niinku pyöräily ja mulle ilmestyi sitten ensiksi tommonen sinkula, ja koska on lyhyt nainen, niin oli aluksi vaikea löytää niinku oikein kokoista niinku pyörää ja sen näköistä pyörää mitä halusin. Ja sitten on siis muidenkin urheilulajien osalta huomannut sen, että jos löydät jotain sopivan kokosta, niin paras vaan laittaa se raha siihen silloin. Niitä ei välttämättä tule ihan heti aina vastaan. Mutta jo ensiksi tuli sinkula, eli single speed. Ja sitten sillä mentiin hetken aikaa ja vähän retkeiltiinkin jopa ja laitettiin kippursarveja ja näin. Ja sitten siirryttiinkin, tuli tämmönen reissu ja totesin, että ei vitsi, että mun on kyllä pakko hommaa niin vähän parempaa fillaria vielä niin alle, että se pyörä niin kestää tämän reissun. Ja sitten tuli se aha-elämys, että ei hitsi, että en mä osaa tehdä tälle pyörälle yhtään mitään, jos se mut tonne tielle jättää. Ja faija ei ole kyllä pelastamassa siinä tilanteessa. Ja sitten mä lähdin tämmöiselle pyöräpajalle. Ja siellä on aina joku joka neuvoo sua vähäsen tai riippuen aina tietotaitotasosta, mutta joku, joka pystyy vähän jeesaamaan sua. Ja sitten siellä meni vuoden päivät siellä pyöräpajalla pyöriessä ja sitten se niinku kans vei vähän niinku tai kun antoi pikkusormen, niin sitten se vei koko käden ja sille tielle jäin siinä mielessä, että käyn aktiivisesti edelleen, mutta sitten myös tuossa viime syksyllä aloitin tämmöisen pyörähuollon koulutuksen ja musta tuli pyörämekaanikko. Eli aika silleen niin kuin syvään päätyyn sitten siinäkin ja se on nyt suoritettu. Valmistuin tuossa joulukuussa ja nyt sitten katsotaan, jos löytyisi alalta vielä vaikka töitäkin, niin sekin olisi niin cool juttu. Ja mennään sitten niihin muihin asioihin nyt, kun on päässyt höpöttelemään noista, kuka on, mistä tuun ja mitä vähän niin kuin teen ja mistä tämä innostus löytyi.
Niin sitten, että mitä tässä niin kuin kanavalla nyt tulee tulevaisuudessa olemaan, niin joo, varmasti niin kuin erinäköisiä pikkutipsejä, vähän huollan pyörää ja sellaista. Ja sitten niitä retkiä. Mä oon miettinyt taas, mä tein nyt viimekin kesänä kyllä, että niin kauan niin kuin hipiä kesti, niin sitten yöpyin niin kuin yhden yön ulkona. Vähintään niin kuin yhden yön ulkona, eli lähdin pyörällä johonkin. Ja mitä reissu nyt viime kesänä tein, niin oli Porkkalanniemi, oli tuossa niin kuin Luukia-alueella kävin, Nuuksiota, sitten taisi olla Nuuksiota ja Sipoota. Eli ihan näitä tämmöisiä lähialueen retkiä kävin tekemässä. Ja mulla on niinku ollut tommoset 3 vuoden ajan kamat. Eli sit se menee niinku alkukeväästä sieltä niinku, katsotaan vähän riippuu taas, mitä toi tämä vuosi tuo tullessa sanotte saitte osalta, mutta niin jos sieltä huhti-toukokuusta, kesä-heinäkuu ja sitten niinku elosyyskuu siellä. Jos niin niillä nyt ainakin pystyisin, että katsotaan nyt, voi olla, että jos tässä nyt pääsisi aikaisin aloittaa ja vielä lumi olisi maassakin, niin tulisi yksi tämmöinen talvireissu tehtyä, mutta se on vielä kysymysmerkkinä. Mutta joo, samantyyppistä vastaavanlaista olisi tarkoitus tehdä ja vähän toisille alueille voisin lähteä, että kiinnostaisi lähteä tuonne niin kuin Salon suuntaan, ehkä jotain rannikkoreittiä, että niitä nyt ainakin. Ja voi olla, että se Porkkalanniemi, niin se on niin hieno paikka, että täytyy kyllä siitä laittaa kans sit jossain vaiheessa videomateriaalia, mutta se oli niin hieno, kun meni sinne, ei ketään missään. Meri oli aivan peilityyni, olin yksin siellä kaltseella ja kävin uimassa ja käki kukkui. Se oli hienoa aluksi, mutta sitten se kukkuikin koko yön. Niin yön luontoääni oli kyllä jo vähän oli haasteita nukahtaa siinä kohtaa. Joo, mutta semmonen. Ja sitten mulla on tavoitteena tuossa toukokuussa, niin sieltä on tulossa tommonen Nordic Gravel Seriesin Primavera, ja mä oon ilmoittautunut sinne semmoiselle 100 kilometrille. Ja mulla olisikin tavoitteena, että mä tuon kesän aikana pyöräilisin, tai kesän aikana vaan, että yksi niin kuin pystyisin polkemaan yhdeltä istumalta niin sanotusti ton 200 kilsaa semmoiseen reippaaseen tahtiin, niin se olisi niin kuin yksi tavoite, jonka mä haluaisin saavuttaa. Sitten toinen niin kuin urheilullinen tavoite olisi, että pystyisin jälleen kyykkäämään niin kuin 80, jotain 5 ja 5 sarjaa. Että sitten olisi niin kuin hyvä kondis, hyvä aerobinen kondis, mutta sitten olisi niin kuin jerkku edelleenkin jaloissa. Terveet elämäntavat ja sitten se luonto on semmoinen paikka myös, että sieltä löytyy semmoista mielenrauhaa ja elämän tasapainoa ja tämmöisiä niin kuin perusasioiden äärellä, kun sä lähet sinne retkelle, niin sä et tosissaan niin kuin muusta huolehdi kuin siitä, että sä syöt, nukut, mietit mihinkä sä menet seuraavaksi. Eli tämmöistä niin kuin perusasioiden äärellä ollaan siellä. Ja luonto on myös semmoinen paikka, että se vehreys vaikuttaa myös sit siihen semmoisen oman mielen rauhallisuuteen. Sitten tietysti niin kuin koska liikunta-ala ja näin ja tämmöinen niin kuin, ihmisten liikuttaminen on semmoinen tosi tärkeä juttu ja semmoinen niin kuin, kansanterveys, niin se tavallaan, että pyöräily olisi semmoinen helppo tapa liikkua, saada ihmiset liikkumaan ja semmoinen niin kuin oma esimerkki, että säässä kuin säässä voi tosiaan lähteä sinne pyörällä ja toki niin kuin olisi hienoa, että tällä hetkellä niin kuin Helsingissä ollaan, niin
noi pyöräilytiet olisi sellaisessa kunnossa, että sinne pystyisi niin kuin lähtemään. Oli sitten niin kuin muutama lumimyrsky tullut tai ei. Että tietäisi, että okei, että kun mä menen tuolla, niin mä varmasti pääsen niin kuin järkevissä ajoissa niin kuin liikkumaan. Toki se on niin kuin isompi kysymys ja siihen on eri niin kuin kanavat vaikuttaa kuin YouTube-kanava, jossa minulla ehkä tällä hetkellä 2 ihmistä. niin, mutta ehkä se niin kuin voi ottaa esille ja kun pistää asioita merkille niin, ja löytää yhtäkkiä niitä samanhenkisiä ihmisiä tähän ympärille, niin ehkä se, niin kuin, että ihmiset niin kuin sit huomaa ja tiedostaa asioita. Se olisi myös hieno juttu. Ehkä toi niin kuin sitten mekanikko homma niin myöskin siinä on sellaista, niin kuin, että kun mä osaan tehdä niin kuin, ja korjata asioita itse, niin sitten se tuo semmoista, niin kuin, että no, ei hankita vaan uutta hankkiakseni uutta, vaan että sitten yrittää niin kuin, ylläpitää ja kunnostaa ja uusia käyttää asioita, niin se on myös sitten semmoinen arvo. Joo. Mä luulen, että tässä tuli aika lailla kaikki, mitä mulla tähän videolle on kerrottavana. Mä opettelen vasta tätä YouTuben käyttöä ja videoimista ja mulla on täällä tämmönen kissa. Voisin ottaa se esiin. Tuus näyttää. Joo, kato. Siellä me nyt ollaan. Kuule. Sen lisätteeksi, että on kaikkea noita muita juttuja, mitä tässä jo niin kuin mainittu, niin yksi asia totta kai on se, että pitää opetella videoimaan ja editoimaan ja opetella käyttämään niin kuin aikaa siihen. Varmasti tullut useaan otteeseen mainitsemaan sen, että olipas taas vaikea lähteä liikkeelle, monta asiaa, mitä pitää muistaa, mutta eiköhän se siitä, kun harjaantuu siihen niin kuin pakkaamiseen ja miettii niin kuin valmiiksi aikataulua ja lähtemistä, niin sekin järjestyy. Yes. Hyvä. Hei, jos sua kiinnostaa nämä mun juttuni ja projektini ja kaikki tää fillarin ympärillä pyöriminen, niin ota mut seurantaan. YouTube-kanavalla on ja sitten niin Instagram. Niin sieltä mua pääsee sitten seurailemaan, että mitä seuraavaksi tulossa.